Moi! Tällä videolla mä kerron, minkälaista oli olla kansainvälisellä biisikirjoitusleirillä. Ja sitten mä vastaan teidän kysymyksiin, mitä Instassa on tullut tähän leiriin liittyen. Hei, yksi juttu. 90% tämän videon katsojista ei ole painanut tätä tilaa-nappia. Voisitko sä painaa sitä? Se ei maksa mitään. Sitten sä saat infoa, kun tulee uusi video. Siis ei tule mitään hirveitä ilmoituksia, vaan se vaan nousee sulla siihen suositukseen, että hei, täältä tyypiltä tuli uusi video, ehkä haluaisit katsoa. Ja minuahan se nyt motivoisi. Mä oon tankannut täällä niin monta vuotta näitä videoita ja tosi lähellä sitä 1000 seuraajaa. Niin sitten mitä enemmän katsojia, seuraajia, sitä enemmän mä pystyn tekemään näitä videoita. Tämän biisileirin nimi oli Perling Songfest ja järjestäjänä oli The Woods Norway, eli tämmöinen norjalainen musatuotantoyhtiö, jolla on kokemusta viisuihin biisien tekemisestä. Eli siellä on kyllä track recordia, että viisuihin on päästy. Ja he järjesti 3 tämmöistä biisileiriä Berliinissä ja jokaisella biisileirillä oli 30-40 tyyppiä kirjoittamassa biisejä ja tarkoitus oli tehdä siis todellakin kappaleita, jotka hakisivat sitten Saksan Euroviisukisoihin. No pidetään nyt käytännössä sitten organisoitiin niin siellä leirillä joka aamu. Meille kerrottiin meidän oma uusi joukkue. Eli aina yhdessä joukkueessa oli 1 tuottaja, sitten 1 artisti ja sitten 1-2 laulunkirjoittajaa. Ja koska kirjoittiin Saksaan, niin jokaisessa joukkueessa pitää olla 1 saksalainen, koska yhden laulunkirjoitusta pitää olla siitä maasta, minkä kisoihin haetaan. Ja joka aamu porukka sekoitettiin, uusi artisti ja uusi biisin aihe. Ja aika oli yleensä 10 vähän vaille 8, yhtenä päivänä oli tunti vähemmän, itse asiassa 2 päivänä oli tunti vähemmän. Eli siinä oli semmoinen 8-9 tuntia aikaa kirjoittaa se biisi ja saada se myös tuotettua aika hyväksikin demoksi. Ja sitten illalla oli vielä tämmöinen yhteiskuuntelusessio, missä nämä biisit kuunneltiin. Eka kysymys oli sitten teiltä, että millä kielellä kirjoititte siellä biisileirillä, että oliko se oikeasti kansainvälinen. No kyllä se oli tosi kansainvälinen. Biisiä tosin kirjoitettiin vaan englanniksi, nigerian pidginiksi ja espanjaksi. Ja mä kirjoitin ylös itselleni nyt oikein vihkoa, että minkä maalaisten tekijöiden kanssa mä tein, koska oli niin ihmisvilinä, että pian sanoisin väärin. Mun ekassa tiimissä oli artisti, joka oli kotoisin Nigeriasta, mutta asui nyt Tsekeissä. Eli siinä nyt sitten haetaan varmaan Tsekin kisoihin. Ja tuottaja oli valko-venäläinen, joka asui Puolassa. Ja sitten me biisinkirjoittajat, niin toinen oli saksalainen ja toinen oli sitten minä. Ja tämä biisi tosiaan kirjoittiin tämmöisellä puoliksi, tai lähinnä englanniksi, mutta sitten tuli Nigerian pidginillä muutamia lauseita. Sitten toisessa tiimissä artisti oli saksalainen, tuottaja slovenialainen ja minä olin ainut biisinkirjoittaja. Ja 3. päivänä artisti oli taas saksalainen, tuottaja oli norjalainen, oli tästä Woods Norway porukasta tämä tuottaja. Ja kirjoittajat oli minä ja sitten tämmöinen guatemalalaislähtöinen, nyt Itävallassa asuva biisintekijä. No reissun parasta oppia kysyttiin myös, niin ehkä se oli semmoinen, että kun Suomessa aika paljon biisejä kirjoitetaan silleen, että lähdetään siitä, että on kertsiä, säkeistöjä, kertsiä, säkeistöjä ja britkejä, säkeistö, niin tuolla lähdettiin aika usein niissä sessioissa siitä, että mikä on meidän konsepti. Jopa siitä, että miltä tämä näyttää lavalla, mikä se story on, niin kuin se visuaalinen story. Ja sitten kaikista tärkeintä siellä toistettiin, että älä häpeile toistoa. Että sun pitää keksiä joku asia, mikä toistat. Että ihmiset rakastaa toistoa. Eli siihen piti keksiä joku huukki. Ja se eellä sitten kirjoitettiin. Hyvin paljon siellä niinku keskittiin tuotantoon, biisituotantoon. Kuunneltiin niinku referenssejä, että hei, tässä biisissä me tykätään tästä elementistä ja tästä, että tehdään jotain tämän suuntaista. Eli se biisi ei ollut niinku semmoinen, että tehdäänpä tähän tarina ja siinä on tämmöinen melodia, vaan se oli enemmän semmoinen, mitä fiilistä, tunnelmaa, mikä on se hetki, missä tässä ollaan. Ja toki siellä sitten mä sain paljon vinkkejä niinku erilaisista muista kansainvälisistä leireistä ja tämmöisistä yhteistyömahdollisuuksista ja sitten työkaluista, joita käytettiin ihan vaikka semmoista, että mitä työkaluja siellä session aikana käytetään ja muuta.
ehkä mä teen niistä sitten erillisen blogipostauksen, johon mä kokoilen vähän näitä, kun mä oon ehtinyt katsastella niitä ensin. No mitkä on nyt sitten fiilikset viikkoleirin jälkeen, niin fiilikset on se, että näitä biisejä nyt työstetään. Se lupaus meille oli, että niille, jotka elokuun loppuun mennessä viimeistelee sen biisin, niin että se oikeasti on tuotettu valmiiksi, niin ne biisit menee Saksan TV-yhtiölle kuunteluun. Ja yksi biisi meillä alkaa olla tosi lähellä maalia. Toinen biisi on silleen, että mä toivon, että ehdittäisiin tehdä. Ja kolmannesta biisistä mä en ole ihan varma, missä mennään. Mutta varmasti päätyy julkaisuun sekin. Eli 3 kansainvälistä julkaisua tulossa toivottavasti vuoden aikana. Ja ehdottomasti semmoinen olo, että vitsi kannatti se hakemus yön tunteena rustata ja uskalla sinäkin. Mä ainakin tällä hetkellä mä säästän, että mä pääsisin uudelle tämmöiselle. Siis nyt tähän pitää asennoitua niin, että mulle ainakin henkilökohtaisesti tämä ei ole silleen, että mä ajattelin, että mä joskus saisin ne rahat takaisin, mitä mä laitan siihen, että mä reissaan tommoselle. Vaan siinä, missä joku reissaa etelään pailaamaan tai vaikka golfaamaan, niin tää on mun semmonen lataantumisreissu ja inspirointireissu ja mä mielelläni niin kuin satsaan siihen. Ja jos se sitten joskus jotain poikii, niin se on toivottavasti semmoisia upeita elämyksiä, kun ihmiset onnistuu ja kuulee oman biisinsä sitten jossain jännässä yhteydessä. Eli nyt jäädään pitää peukkuja ja mä kerron heti, jos mä kuulen, että joku tuolla leirillä tehdystä biisistä, vaikka se olisi semmoinenkin biisi, joka ei ole mun tekemä, niin jos etenee ja mä pongaan sen, niin kerron kyllä. Suosittelen vahvasti. Laitan kaikki linkit alle.